Lähtönumerolla 40 ratsastaa seuraavana Tarleena Raatikainen, Cedric, Etelä-Pohjanmaan urheiluratsastajat, ja valmistautuvat 41 Perälä, 42 Yliniemi, 43 Kettukangas. Tulos: Roosa Luusuaniemi, Avers, 0 virhepistettä ajassa 47.36, ja tässä vaiheessa Roosa sijalle 5. Ja luokan 9 ratsastajille tiedoksi, että tämä Ranratonnin toinen osakilpailu alkaa kello 11.20. Siis luokka 9 alkaa kello 11.20. Arvioitu aikataulu kertoi, että se alkaisi 11.30, eli siis aloitamme 10 minuuttia aikaisemmin.